Tervettä terve. Sä lähdet. Täällä tuolla repsotti. Mä ajattelin ottaa tämän parempaan talteen. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle oman julisteen. Ja sinähän et puolustaa kaupassa yhtään mitään. No. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueeni vaali. Repsotti. Sulla on vielä jokunen. Mä en ota riittää. Mitään vastaan. Anteeksi. Kyllä sä oot melkoinen sonne. No tämmöisissä lehdissä nyt lukee kaikenlaista potaskaa. Munhan se pitäisi tietää. Mulla ei ole mitään tekemistä tämän kanssa. Kuulinko mä oikein? Väität sä mun miesystävää valehtelijaksi? Sun potaskaa. Mahtaako sulle nimi poliisi ja Jääskeläinen olla tuttu? Kyllähän mä oman julisteen muistan. Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi on Vaitala. Koitas nyt käydä päälle, Kristo. Nyt sulla on vastassa avuton mies eikä mikään raavas nainen.